Hei ja tervehdys täältä Itartassin sivukonttorista. 23 minuuttia on käynnistymässä. Hän on Jussi Heikelä, mä oon Arto Koskelo. Erittäin mukavaa, että pääsit tälle risteilylle mukaan meidän kanssamme. Me ollaan tänään rennolla päällä, ehkä vähän tavallisuudesta poiketen. Haluaisimme kuitenkin ilmoittaa tähän kärkeen, että olisi helvetin hienoa, jos seuraisit meitä. Klikkaa sitä subscribe-buttonia. Tai Spotifyssa, no, te tiedätte, mitä pitää tehdä. Kandia, koska meillä on kohta kerrottavana jotain ilmoituksen arvoista, mutta ei vielä tänään. Ei mennä siihen vielä, mutta sanotaan näin, että nyt tässä kohtaa meidät kannattaa pistää tilauksen. Mä haluaisin näyttää sulle pikku videon ranskalaisista, jotka kiipeilivät jäävuorta. He ovat jostain syystä menneet niin pohjoiseen, että ihmisen sinne kannattaisi mennä. Sitten he ovat nähneet tämmöisen jäävuoren ja lähteneet kiipeilemään. Ja nyt katsotaan, miten käy. Mitä helvettiä? Onko tää studios duunattu? Jäävuori kaatuu! Morjes. Sellaista. Anteeksi, ei saisi olla vahingoniloinen, ihan kauheeta tietenkin, mutta... Molemmat jantterit selvisi hengissä, mutta koska sä niinku miettisit, että kun sä meet kiipeämään tommoselle jäävuorolle, että se lähtee kaatumaan sua päin niin kuin joku sellainen iso kaappi? Mä oon aikaisemminkin juteltu tästä, mutta mussa ei oo tätä... tällaista tutkimusmatkailijan verta tai ihmisen vertaa, joka haluaa ajautua tällaisiin tilanteisiin, niin never ever. Mä oon kyllä mieluummin aurinkotuolissa, eiks niin? Piinakolaada kädessä. Niin, ja vähän sikaria ja kaikkea. Mutta mä lupaan, että tästä seuraavasta aiheesta sä tuut diggaamaan. Nimittäin sellainen värkki kuin Air Speeder, joka itse asiassa näkyy tässä kuvassa, jos me saadaan toi tuohon ruudulle, on tämmöinen lentävä härpäke, jossa on niin kuin 4 tuommoista roottoria, vähän niin kuin drone 4 tuommoisella vehkeellä. Okay. Niin näitähän nyt on puhuttu, että tämä olisi niin kuin tavallaan semmoinen, millä voitaisiin kaupungissakin lentää ja näin edelleen. Mutta ne uhoa, että ne alkaa semmoisen urheilulajin 2021, jossa tällaisilla lennetään kilpaa. Ja nämä on niin kuin mielikuvallisesti vähän niin kuin tavallaan toi Red Bullin ne lentohommat yhdistettynä siihen Star Warsin ajokohtaukseen, joka oli niissä... Phantom Menace. Niin, siis just ysäriversiossa. Niin tämä on vähän niin kuin niiden yhdistelmä, koska nämä oikeasti menee ihan järkyttävän lujaa. Okay. 120 mailia tunnissa. Mä en tiedä, pitäisi kertoa se nyt sitten, onko se 1.7. Joka tapauksessa tämä 200 ne lentää. Ja nämä kun käyttää high-techia siinä silleen, että siinä estetään niin kuin pahimmat törmäykset sillä tavalla, että ne jollain tavalla rakentaa jonkun virtuaalisen suojan siihen ympärille, siis varmaan niin kuin jotain sensoreita. Ai niille ei pysty kilkkaa Michael Schumacher-mallisesti toista ulos radalta. Ei valitettavasti, se on sitten erilainen. Joku kehittää sitten sellainen siihen perään, mutta miltä vaikuttaa? Okei, aika hienoa. Tämä kuva, mikä tähän on tehty, ilmeisesti jonkunnäköinen havainnekuva, niin tuo mieleen nimenomaan sen Star Wars 1 pimeä uhka -osaston, missä niillä vedetään niillä vehkeillä. Nyt jos mietitään kilpa-autoilua, niin siinähän on tietyllä tavalla jännä juttu, kun siinä on ne pyörät, jotka hiljentää sitä kitkaa, ja niin kuin, että vaikka se menee ulos radalta, niin todennäköisesti se auto kiepuu joka suuntaan. Mutta näissä niin pienikin tekninen vibani. Niin totta, miten se säilyy hengissä? Oikeasti aika leukaa. Miten säilyy hengissä tällaisella? Mutta tämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen homma sen takia, että ne epäilee, että nämä autonomous urban aircraft jutut, niin tämä teollisuus, että 2040 sen arvo olisi 1.5 biljoonaa dollaria. Siis suomeksi biljoonaa dollaria. Suomeksi biljoonaa, eli triljoonaa amerikaksi, eli 1.5 biljoonaa. Ja vertailuluvuksi, että tällä hetkellä autoteollisuuden arvo on mun kaivamien numeroiden mukaan about 2 biljoonaa. Eli toi on se maailma, mihin me ollaan menossa. Olisi hienoa, jos olisi. Ja kuinka hienoa olisi istua tuollaisen kyytiin. Ei tarvita mitään liikennevaloja. Ei enää odottamista missään, ei ketään urpoja edessä. Kun autot keksittiin, niin turvavyötä ei ollut keksitty. Niin. Ja liikennevaloja ei ollut keksitty. Ne tuli vasta sen jälkeen, kun tuli ruuhkaa ja homma kehitty. Mutta tämmöiset sähkövehkeet totta, että kun nyt lähtisi, niin tuolla olisi aika paljon tilaa, missä lentää. Mutta 2040, jos toi on niinku teollisuutena yhtä iso kuin autoteollisuus, nyt se tarkoittaa, että rikkaassa maailmassa, mihin Suomi toivottavasti vielä kuuluu 2040, niin about kaikki lentää tollaisilla. Että siitä on tullut niinku tavallaan sellainen niinku hallitseva kulkumuoto. Okei, 2040 tulee aika nopeasti. En kyllä ehkä ihan, en laita rahoja vielä tohon likoon. No ainakin ei ole mitään, että sä mennä Vihtiin.
viettää kesästä viikonloppuun, niin mä lähden tosta, lähden Fredalta, katolta, lennän sähköllä, laskeudun Vihdissä alas ja avaan bissen siirkotta. Joo, niin sä avaat sen bissen jo ennen kuin sä nouset siihen varmaan. No se on totta, mä näin jo itselleen. Mä oon siinä kohtaa jo sen verran vanha, ettei mun tarvii enää. Niin siis mahdollista, mutta maailma muuttuu siis jossain määrin niin kuin helvetin nopeasti, yllättävän nopeasti, ja sitten tietyissä asioissa muuttuu tosi hitaasti. Ja yksi asia, missä kuitenkin auto on aika samanlainen kapistus kuin lähtökohtaisesti, kun se oli niin kuin 100 vuotta sitten. Siinä on ratti, siinä on 2 kääntyvää pyörää, siinä on jonkunnäköinen voimasiirto. Okei, nyt ollaan vähän siirrytty siihen sähköiseen juttuun ja näin poispäin. Mutta kuitenkin niin periaate on ihan sama. Niin nyt jos ajattelet tällaisia lentäviä härveleitä, minkälaisen infran ne tarvii ja minkälaiset niin kun, esimerkiksi olisi kiva niin kun testailla noita, että mikä on niin kun hyvä ratio, että tuollainen niin sekoo tuollainen itse ajava härveli. Että onko se kerran miljoonasta raidista, niin se vaan niin poksahtaa ja osuu johonkin ja kaikki kuolee. Mä olisin sunkaan samalla puolella argumentti, jos kyse olisi vaan Suomen liikenteestä. Mm-hmm. Mutta kun sä menet katsoa jotain Los Angelesin ruuhkaa tai katsoa Kiinan kaupunkien ruuhki, jos sä pystyt ratkaisemaan sen millä tahansa keinolla, niin sit tulee hitti. Ja ylöspäin nouseminen on aika hyvä, nää pystyy nousemaan suoraan ylöspäin noilla roottoreilla. Joo, mä ymmärrän täysin ton ja mä oon samaa mieltä sun kanssa ja mä haluan olla ensimmäistä joukossa nimenomaan siellä sun katolla ottamassa sitä bisseä siirtymästä ja mökille, mutta se, että se menisi niin, että toi saattaa olla niinku rikkaiden huvia totta kai ja onkin aluksi. Voi olla, että se 2040 tulee. On vähän vielä kintaalla. Mä oon samaa mieltä. Ja sitten toisekseen, siis uskotaan kun nähdään, että tällainen urheiluskaava alkaisi 2021. Kuulostaa vähän sellaiselta siis markkinamiehen löpinältä. Ensi vuonna pitäisi alkaa mikä? Tämmöinen sarja, missä ne niinku lentäisi tämmöisillä kilpaa. Mutta mä en oikein ihan usko siihen. Musta tuntuu, että siinä on vähän semmoista Amerikan lisää. No pikkasen on, jos ensi vuonna pitäisi liittää näillä, ja sitten siinä on sellainen, etteikö nämä ollut jotain itseohjautuvia? Näin vissi on, mutta siis teknologia on käytännössä valmiina, eli siinä mielessä, jos mä ajattelen, että nyt teknologia on valmis, se rupeaa olemaan kypsää siihen, että se voidaan ottaa kuluttajakäyttöön, sitä ennen se voidaan niin kuin formula-autotyyliin ottaa just tämmöisiin urheilukilpailuihin, ja se sitten nopeuttaa sitä kehitystä ja näin edelleen. Joo. Niin kyllä mä uskon, että tavallaan niin kuin 20 vuotta, niin kyllä ne lentävät autot vihdoinkin tulee. Ja nykyisissä autoissa niin se ratti saattaa kadota, että ainoastaan tosi harrastajilla on enää ratti, kun ne haluaa itse ajaa. Jaa, niin. 20 vuotta riittää siihen. Ehkä 20 vuotta riittää siihen, että osa jengistä ajaa teillä, mutta kun tässä on sellainen ongelma, kun toi ilmailu on sellaista kolmiulotteista hommaa. Et, niin kuin ihmismieli. Toisin kuin autoilu. Kaksulotteista. Okei. Okay. Autoilu on kolmiulotteista siinä vaiheessa, kun sä lähdet niin vertikaalisesti näin ylöspäin ja liikut myös tähän sektoriin. Mä ajattelin, että se oli syvyys se kolmas ulottuvuus, mutta ihan miten vaan. Ei, kun se on, autolla ajetaan niin kuin shakkilaudalla, että sä voit ajaa niin kuin tohon tai tohon suuntaan, mutta sä et mene ylös tai alas. Okei, okay. Joo. Niin siinä mielessä niin kuin, se on kaksulotteisella alustalla tapahtuvaa liikuntaa. Ja se on jo niin kuin, tuntuu, että osalle jengistä niin kuin helvetin vaikea. Ja sitä on harjoiteltu 100 vuotta nyt. Ja ne säännöt on aika hyvät. No nyt sitten, jos tuollaisia härveleitä on, niin sen pitäisi olla täysin automatisoitu, että yksikään ihminen ei pääse sinne väliin. Että siinä vaiheessa, kun sä oot lähdössä tosiaan sun kerrostalon katolta tuolla, niin sieltä tulee joku nuorisojengi ikään kuin takaviisosta ja kaartaa jotenkin hämärästi. Niin sun on niin kuin, on ihmisen mahdotonta tuollaista tilaa, niin kuin jotain kaupungin ilmatilaa, kuinka tarkkaa se tälläkin hetkellä on, että mitä lennonjohdolta joudutaan pyytämään lupia, sä menet johonkin helikopteriin istumaan. Se on vittu karmea säätö, että sä pääset jollain härvelillä ilmaan. Mä hyväksyn tämän argumentin, mutta mä haluan muistuttaa sinua ystävällisesti siitä, että silloin kun höyryveturit, rautatiet rupesi yleistyä 1800-luvun puolessa välissä, nuoruudessani, kyllä. Niin silloin oli ihan validi argumentti sanoa, että ei ole ihmistä tehty menemään noin nopeasti, siinä aivot sekoavat ja ihmiset tulevat hulluksi. Mm. Ja kato, miten meille kävi. Juhani Ahon rautatiessäkin on vähän semmoista jännitystä, että puristetaan niin kuin rystyset valkoisena, kun pelätään sitä vauhtia, niin musta tuntuu, että tässä on vähän sama homma. Ensinnäkin se teknologia on nyt jo läsnä, mikä estää ne törmäilyt. Joo. Niin ei tässä oikeasti tarvita mitään muuta kuin, että kehitellään tuota nyt muutama vuosi eteenpäin ja sen jälkeen lennetään sinne Vihtiin. Ja älkää sitä väärin, mä haluan olla mikään ludditti, mä oon ekojen joukossa. Mä en ole ekojen joukossa, koska mä oon eka nähdä ne peruskrässit. Sä et tykkää sen takia, että siinä on sähkömoottorit. Ehkä. Jos se pörisisi jotenkin tutummin, niin se on kivempi. Dieseliä sinne. Niin, tai 2 tahtia. Olisi se luotettavampi ehkä kuin tuo sähköhärveli. Mutta lähinnä vaan siis se, että miten se hallitaan se, että
ja varsinkin Suomessa, kun jos yhdellä on mahdollisuus, kaikilla pitää olla mahdollisuus. Ja toi talvi vähän jännittää kanssa tätä. Se saattaa olla, että jos se akku hyytyy jo siinä heti startissa, niin tulee aika kipakkaa. Mutta on tosi mielenkiintoinen maailma. Oh, ja kyllä mä luulen, että on sun talon menossa, mutta anyway. Toi on kutkuttava ajatus, että siitä tulee oikeasti iso bisnes. Kauanko lentävistä autoista on jauhettu? Varmaan siis, niistäkin on jauhettu varmaan 100 vuotta. On. Siinä vaiheessa, kun joku keksi, tai Wrightin veljekset lensi ensimmäistä kertaa, niin mä luulen, että sen jälkeen on niin kuin, että joo, no autoihinkin tulee kohta siivet. Ja, joo, kun se nyt autojen massamarkkinat, niin rupesi kutkuttamaan ajatus, mutta nyt se vihdoin tapahtuu, uskokaa pois, nyt se tapahtuu. No niin. Ei enää kutsuta niitä autoja, mutta nyt se tapahtuu. Näillä näppäimillä, hei. Toinen juttu, mikä tietyllä tavalla liippaa tätä maailmaa läheltä, on tämä energiatuotanto. Ja nythän aikaisemmin Helsingin Sanomat kirjoitti tällä viikolla näistä aurinkopaneeleista. Laitatko merkille? Mä en lukenut, mutta kerro lisää. Joo, siis tällaisia aurinkopaneelivalmistavia yrityksiä niin oli Helsingin Sanomiin listattu Amerikoista ja muutama eurooppalainen yritys, siis myös suomalainen firma, jolla on niin ikään bakteerikasvillisuutta tuolla Aalto-yliopistossa, missä siis hetkinen, niin. Aurinkopaneelit, bakteerikasvusto, miten ne liittyy toisiinsa? Tämä on vertauskuolinen bakteerikasvusto. Mä yritän vaan sanoa silleen, että kun Aalto-yliopistahan, niin kun mä oon käynyt siellä pari kertaa katsomassa, niin niillä on kyllä niin hienot systeemit vielä. Että onko? Tosi. On. Eikö mä tarkoitan siis sitä, että kun niillähän on näitä, onko se nyt design lab ja production lab ja tällaisia näin, missä on siis yrityksiä ja sitten sitä yliopistotutkimusta ja sitten niitä risteytetään ja yritetään luoda niin kuin, no esimerkiksi joskus kun kävin siellä, sitten on varmaan 10 vuotta aikaa, mutta siellä oli tällainen kännykkää latava pöytä, oli muun muassa kehitelty yhteistyössä. Power Kiss. Niin. Niin eikö sitten kutsuta hienosti kiihdyttämeiksi? Niin, kiihdytetään. Aivan, accelerator. Just niin, se. Niin, Helsingin Sanomat vaan ties kertoo, että siellä on kuule kehitteille tällaista aurinkokennoa, joka lopulta ei näy, tai sä et niinku pysty havaitsemaan sitä, että sä pystyt laittamaan sen niinku ikkunaan niin, että sä näet siitä läpi ihan niinku, että sä et huomaa, että siinä on aurinkokenno. Että jos sulla on lasinen pilvenpiirtäjä, niin. Lasia terästä, vedät kalvot päälle, niin. Sä voit kytkeä se irti. Ja onko se siinä lasissa suoraan jotakin, en mä tiedä, mutta sitten näin. Sä voit niinku kytkeä se irti läheisestä ydinvoimalasta, ja se on tavallaan niinku self-sufficient, mitä se on? Itse riittoinen. Niin, mikä se suomeksi on? Se on mulle tutumpi. Joo, just mäkään oikein näitä kieliä puhu, mutta toihan kuulostaa, mitä mä nyt sanoisin? Toi kuulostaa siltä, että vähän lisää niin me voidaan peruuttaa ilmastonmuutos. Tai pysäyttää, sanotaan. Niin, mutta aika mielenkiintoinen juttu siis kaiken kaikkiaan, että jos sä ajattelet ylipäänsä toi aurinkokennot, niin se on... En nyt yritä siis todella väittää, että mä ymmärtäisin tästä energiasta niin kuin hirveän syvällisesti, mutta jo isot pojat on kertonut sellaista, että kaikki niin kuin sähköntuotantohan periaatteessa, niin kuin, kaikki muu sähköntuotanto kuin tällainen aurinkokennoenergia näistä isoista muodoista, mitkä on lyönyt maailman läpi, niin perustuu siihen, että joku asia pyörittää turbiiniin. Ja. Eli sulla on niin kuin ydinvoimalassa, niin lämmitetään vettä, eikö niin, ja se vesihöyry pyörittää sitä generaattoria ja, tai turbiinia ja sitten se tuottaa varastoa sähköä. Ja sama on niin kuin hiilivoimalassa tai tuulimyllyssä ja... Vesivoimalassa varsinkin niin, just niin. Näkyy, kun vesi virtaa. Ja sitten sinne jää muutamat taimenet aina väliin ja... Uhanalaiset ja siellä taas siellä. Voimalaitoksen työntekijät nyökkäävät hyväksyvästi. Ihan oikein Jasperille, satana. Lisää kivihiilivoimaloita keskelle luonnonkauniita koskia. Just niin. Mut et siinä mielessä tämä, ja mä nyt on varma, että voi olla, että jossain tuolla valtamerien rannoilla on jo niitä, mitkä ottaa aaltoenergiaa talteen, ja se toimii niinku eri tavalla. Maybe, ja ehkä onkin näin. Mutta tässä on siinä mielessä niinku toivoa, että tämä niinku aurinkokennon homma, sen lisäksi, että sellainen läpinäkyvä seinä ei kuulemma pysty ottamaan kuin ehkä 10% aurinkoenergiasta talteen, mitä tämmöinen niin kuin perinteinen aurinkokenno, kun se tehdään niin kuin nykyisillä metodeilla, niin saa jo puolet auringon energiasta niin kuin suoraan varastoitua, joka on niin kuin jonkunnäköinen maailmanennätys. On, ja siis sehän on kehittynyt aivan valtavasti ihan 20 vuodessa. En heitä hatusta prosentteja, jotka ei pidä paikkansa, mutta se teknologia on todella ottanut jatkuvasti pieni askeli eteenpäin. Joo. Mutta mä ymmärrän, että se suurin ongelma on se, että mihin se säilötään.
se energia. Eli se tavallaan se hukka on joo. valtava. Jos sä saat vaikka, että okei, nyt sulla olisi tässä niinku riittävästi energiaa, että voidaan pitää Espoon kaupungissa valot päällä vuoden ajan, niin se tavallaan se sähkön jakelu ja se tavallaan siirtäminen, niin siinä on niinku sitten se on se. Hukkaa. Mutta siinä niinku Elon Musk, lunastajamme, vapahtajamme, niin eikö hän ole luvannut meille uuden akkuteknologiaa, jossa tuo hukka saataisiin vähän niinku poistettua? Joo, ja siinä se kai on siinä akkuteknologiassa nimenomaan, että se on tämä suurin kaula tähän kaikkeen, että miten sähköautoilu tai ylipäänsä siis niin kuin energiatuotanto tai energiajakaminen. Joo. Mä luin uusista akuista, ilmeisesti Kintaalo on sellainen teknologia, millä saadaan esimerkiksi sähköauto kulkemaan vaikka 2000 kilsaa. Mutta sitten mä luin semmoisesta, missä käytetään radioaktiivista aineesta, joka pannaan keinotekoisten timanttien sisään. Ja se rupesi olla jo sen kuulosta, sitä on joku startup tuolla piilaksossa. Se rupesi olla sen kuulosta hommaa, että kun sun ei tarvitse enää ikinä ladata, sä saat siitä virtaa, että sä voit ajaa tiedät sen niin kuin monta kertaa maapallon ympäri tai puhua puhelimeen 10 000 vuotta tai jotain muuta. Ja joku tällainen, tämän tason läpimurto, ihmiskuntaa odottaa. Niin siis tuohon kuulostaa niin kuin ydinkäyttöiseltä sukellusveneeltä. Eikö se niin kuin niillä vehkeillä, mikä ne ryssät laittoi pohjaan silloin siellä Norjassa, se Kurski. Joo. Niin eikö sekin ollut sitä samaa niin aikaa. Self-sufficient. Niin. Siis mitä 120 vuotta samalla pattereilla. Joo. Joku tällainen. Joo. Ja hän siis ihan ruokottoman kauan. Niin, tietyllä tavalla, nyt kun sä puhut jostain ydinjätteestä, kun laitetaan timanttien sisään. Joo, keinotekoiset niin timantit, kato ne tehdään mikroaaltouunissa, niin sitten ydinjätettäkin voidaan itse valmistaa, mutta ihan ekaksi voitaisiin käyttää kaikki fissiosta ylijäänyt radioaktiivinen jäte ja laittaa se hyödyksi. Ja kun sitten laitetaan se autoon, niin sitten tulee, että kolari, niin kato sitten se ydinjäte levii. Ei levi. Ai niin, timantit sattuu olemaan vahvinta ainetta, mitä planeetalta löytyy, joo. niin kato, ne suojaa sen siellä sit tosi hyvin. Tämä on niinku ihan, siis joo. oikeasti, take my money. Kyllä, joo. Ja 23 minuuttia voisi sijoittaa tähän startuppiin. Tämä laiva on uppoamaton. Ei. Tämä kuulostaa just sieltä, että pari hupparipäistä Jantteri on todennut, että hei, nyt pitää olla joku vaikuttava pitchi. Et nyt pitchataan jengille sellainen, että hei, kato timantteja, sit ydinjätettä. Mikä on niin kamalin asia, mitä sä keksit? Okei, ydinjäte. Hei, me otetaan se. Saisiko tuohon hiilidioksidin vielä mukaan ja lajien massasukupuuton? Joo. Niin ne käyttääkö tuosta käänteistä massasukupuuttoa, eli ne tuottaa dinosauruksia takaisin. Just niin. Mut tiedät, mä veikkaan, että tässä käy silleen, että sähköjohdot kyllä katoo, niin kuin vielä meidänkin elämämme aikana. Päästään sen verran eteenpäin, että kun nyt tuntuu hassulta, että puhuttiin semmoiseen lankapuhelimeen, missä oli metrin mittainen johto ja joudut siinä keskellä olohuonetta puhumaan aina ja näin edelleen. Nyt se tuntuu vähän etäiseltä. Niin yksi semmoinen ärsyttävä piirre kuitenkin nykyaikaisessa kodissa on edelleen ne kaikkialla risteilevät latauspiuhat. Joo. Niin kun saadaan semmoinen akku, että se ylittää se akun kesto sun puhelimen elämän, niin ei tarvitse enää ikinä ladata mitään. Erittäin hieno maailma. Erittäin hieno. Usko, niin se olisi kaikista ahdistavia asiaa ladata jotain. Todellakin. Uskotko sä, että niin kun paska menee putkissa vielä tulevaisuudessakin vai puff? Onko se vaan sille, että kun sä vedet vessan, niin sit se vaan niin kuin katoo johonkin? Sitten tehdään ruokaa. Okei. Niin, tiedätkö, kun ne tekee ilmasta ruokaa, ne niin kuin ottaa ilmaa ja sitten sähköä ja jotain, ja sitten tulee proteiini. Ne tekee tätä Suomessakin. Aivan, joo. Eihän tämän pitäisi olla mahdollista. Niin, siis okei, ne puristaa sitten joku pelletin, jonka se syö. Helvetti, ne luo sitten oikeasti proteiini, mikä on ravintoa ilmasta, out of thin air. Niin eihän tämän pitäisi olla mahdollista tai sallittua tai hyväksyttävä. Mm-hmm. Mutta tällainen ihmiskunta on, että se jatkuvasti tekee tämmöisiä ihan käsittämättömiä loikkauksia eteenpäin. Me ollaan myrskyn tyvenässä, me ei oikeasti ymmärretä, että mitä tässä ympärillä tapahtuu. Teknologia etenee nopeammin kuin koskaan maailman historiassa. Kyllä. Tämä on aika siistiä. On, siis hei, tosta ei niinku sanaakaan pois. Mutta aja sä vaan sillä bensa-autolla 2040. Eiku, jolppi. Vanhassa vara parempi. Ja anteeksi, sä saattaa itsellä olla dieselauto. No joo. Jos mä muistan oikein, eikä niin mikä, niistäkin joo, oli joku tutkimus. Sekin on vähän semmoinen, joo. On hyvä, että se ei ole volkkari kuitenkaan. Sanotaan näin, että jos ajat kouluryhmän yli sillä autolla, niin se on pienempi rikos kuin se, että sä oot ylipäätään käynnistänyt sen. Se ajat jollain liikkuvalla ympäristörikoksella. Se on sellainen. Kun mä oon silleen jotenkin ehkä konservatiivi, niin kuin tässäkin lähetyksessä on nyt vähän huomattu näistä lentävistä härveleistäkin, ehkä oli vähän niin kuin dubioita, niin
kun mä epäilen, että et viemäriputkia tarvitaan vielä 50 vuoden päästä. Ja mä oon myös sitä mieltä, että juomavesi tulee meille putkesta. Joo. Ja mä uskon, että sähkö kulkee myös piuhoja pitkin. Mutta mä uskon sen, että suurin osa kuivien maiden vedestä tulee valtamerestä. Se desalinoidaan, siis poistetaan vaan suola. Mm. Silleen niin kuin Arabiemiraatit tekee nyt ja jotkut Malediivit. Joo. Ja ranskalaiset tekee siitä sormisuolaa. Niin jos se vaan satut tulee meren rannalla, niin se ilmastonmuutoksen tuottama hirveä kuivuus, niin no problem, ruvetaan vaan imeä sieltä merestä sitä vettä. Sitä riittää muuten, se ei lopu kesken. Joo. Kyllä mä uskon. Kato, tämäkin homma on nyt ratkaistu tällä. Right. Joo, ei huolta huomisesta, joo. Vähän tässä ilmasto lämpenee, mutta kato, keksitään juttuja. Tai siis ei me keksitä, vaan siis... Niin ne muut keksii. Toivotaan, me vaan odotellaan ja naurataan täällä. Joku voisi keksiä jotain. Joo. Ilmastonmuutoksen. Se on täysin mahdollista, mut vielä jos näihin aurinkopaneeleihin ja niihin, mitä on kehitelty ja MIT:ssä ja missä kaikkialla siitä oli siinä Hesarin jutussa, niin siinä on jotenkin sellainen kyllä niinku hieno klangi, että vaikka sitten välttämättä mä en ole niinku kaikista vihreämpiä ja noin, mä en ole ekana ostamassa sähköisiä härveleitä ja niinku mulla on esimerkiksi tällainen skootteri, millä mä ajan, tällainen niin moposkootteri, niin sitten jotkut hirveän niinku pöyristyneenä, että mitä siis, tuleeko siihen niinku bensiiniä, että miksi sä ostaa sellaista sähköstä, niin mä nyt satun pitämään polttoaineen hajusta, sitten pörinästä, jonka se aiheuttaa, ja näin. Mutta ehkä sitten seuraava, jos ei kaupassa enää myydä niitä, niin mun on pakko vaihtaa. Sä et kategorisesti vastusta puhdasta energiaa. En missään nimessä. Kunhan se pitää mieltä, oikeanlaista ääntä, jos mopedi kuluttaa 2 litraa satasella, niin siis mä haluaisin ottaa sun kanssa puheeksi nuo bussit. Nehän ensinnäkin A aiheuttaa liikenneruuhkia kaupunkien keskustoihin, B niiden perässä on mahdotonta hengittää. Siis mun tutkimuksen mukaan puolet kasvihuonekaasusta tulee itse asiassa Helsingin joukkoliikenteestä. Joo, se on niiden bussien. Se on niiden bussien syytä. Just sen takia mä käytän joukkoliikennettä, mä pyrin välttämään. Okei, se on kaukaa viisasta. Mutta mä sanon vielä tuosta aurinkokennoista, että kun se on jotenkin niinku, että voiko tällainen niinku olla näin niinku nerokasta, että otetaan auringosta energiaa ja sitten se on täysin puhdasta. Ja siinä on vähän jotain samaa sellaista niinku skifi-toivoa kuin fuusiossa. Jos ajatellaan, että sulla on fissio, ydinreaktio, joka tuottaa kyllä energiaa, mutta sitten tulee sitä maailman tappavinta ydinjätettä, josta Tšernobyl oli kuuluisa. Kyllä. Ja sitten tehdään se asia toisin, tehdäänkin fuusio, yhdistetään atomeja tälle, niin sitten tuleekin puhdasta energiaa ja sivutuotteena tulee asioita, jotka ei olekaan enää tappavan myrkyllisiä. Se tuntuu siltä, että et eihän asiat voi mennä näin niin kuin kivasti, että tämmöistä teknologiaakin on mahdollista. Ja ainahan kun sä valmistat jotain, savupiipusta tulee savua ja se viereinen joki saastuu. Kyllä, ja Jumala kostaa lopulta hajottamalla Babylonin. Niin se käy. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.